Moi ja tervetuloa uuden videon pariin! Tänään toteutetaan mun pitkäaikainen videohaave, joka on odotellut mun muistiinpanoissa jo monta vuotta. Tää video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Xiaomin kanssa. Mä sain kunnian aloittaa heidän kanssaan suuren merkittävän yhteistyön, joka auttaa mua ja mun kanavaa ihan älyttömän paljon. Ja vastineeksi se tarjoaa mulle muun muassa loistavia työkaluja tähän työhön. Tänään me tosiaan tullaan heittämään tikkaa Suomen karttaan ja katsotaan mihin se laskeutuu ja sit mennään sinne. Mutta ennen kuin me lähdetään tien päällä, niin katsotaan, että minkälainen on Xiaomin ihan uusi lippulaivapuhelin Mi 10 T Pro. Tää puhelin on tullut nyt myyntiin ja se on mulla tässä käsissäni. Paketti, kun sen avaa, niin on aika yksinkertainen. Sieltä löytyy kaikki se, mitä sä oletatkin. Tai no, jotkut puhelinvalmistajat on lähtenyt sille linjalle, että jätetään se laturi jostain syystä pois. Mutta ei hätää, se löytyy tästä paketista. Sieltä löytyy itse puhelin ja siihen täysin veloituksetta tämmönen suojakuori. Nykyään on onneksi tosi helppoa vaihtaa puhelimesta toiseen. Mulla oli täällä Xiaomi Mi 10 Pro ja nyt mä voidaan tähän Mi 10 T Prohon. Ja käytiin tosiaan ihan Googlen omaa kloonaustoimintoa ja sitten käytin myös semmoista sovellusta kuin Mi Mover, joka on tosiaan Xiaomin oma appi, jolla saatte siirrettyä jostain toisesta Android-luurista tähän uuteen Xiaomi puhelimeen kaikki tarvittavat jutut. Tärkeimmät speksit tästä puhelimesta ehdottomasti on toi ihan mieletön kamera. Se on itse asiassa aika tommonen huomiota herättävä ja mä tavallaan tykkään siitä. Nykyään näiden puhelimien designhan on hyvin pitkälti samanlainen ja muutoksia lähinnä nähdään noissa kamerajutuissa. Ja tää pääkamera tässä vehkeessä on 108 megapikseliä, joten sillä noilla pikseleillä teoriassa voisi ottaa vaikka jonkun julistekuvan, koska niihän niitä pikseleitä tarvitaan, kun sitä kuvaa täytyy saada isoksi. Tästä löytyy myös järkelemäinen 5000 mAh akku, eli pitäisi ihan heittämällä kestää se akku siinä käytössä 2 päivää. Ja siihen sitten tietysti, jos tulee niin kuin jonkinlainen hätä, niin mukana on tosiaan pikalaturi, joka tulee 33 watin latausta, ja se on ihan älyttömän nopea. Tuon 108 megapikselin kameran lisäksi täältä totta kai löytyy myös makrolinssiä ja muun muassa tuommoinen ultralaaja kuva, jota mä oon käyttänyt ihan sikana jo tuossa edellisessä Xiaomin puhelimessa. Mä en tiedä mitään hauskempaa ja niin kuin hienompaa kuin ottaa ihan superlaaja kuva, koska siitä tulee ihan erilainen fiilis ja mun mielestä se on aika kiva efekti monissa kuvissa ja totta kai myös videossa. Ja näillä kameroilla saat 4K-kuvaa 60fps, joka on monille semmoinen aika tärkeä juttu. Ja jos oot jostain syystä hankkinut itsellesi 8K-telkkarin, vaikkei 8K-sisältöä hirveästi ole vielä saatavilla, niin sä voit tällä Xiaomin luurilla kuvata jopa 8K-videota ja voit sitten katsella niitä mökkimuistoja sieltä 8K-resoluutiolta siitä omalta uudelta telkkarilta. Selfie-kamera löytyy tolleen vähän punch hole -hengessä tuolta vasemmasta ylänurkasta, eli nyt ollaan pikkuhiljaa siirrytty pois niistä notcheista, eli loveista, jotka vie siitä näytöstä tilaa. Mä tykkään siitä, missä se on sijoiteltuna, koska se on aika luonnollinen paikka katsoa, kun halutaan ottaa selfie, ja se kamera itsessään on 20 megapikseliä, joten crisp clear images coming. Ja ylipäätään mitä älypuhelimella tehdään, mulle se on ainakin iso ja tärkeä työkalu. Mä kuvaan tosi usein kuvituskuvaa tai B-rollia tai jotain ekstra materiaalia mun videoihin ja totta kai sometan ihan jatkuvasti. Ja miksei vaikka striimaankin tämmöisellä laitteella, nykyään se onnistuu ihan missä vaan. Ja tääkin on 5G-puhelin, eli jos ja kun jossain vaiheessa 5G yleistyy vielä enemmän, niin mulla on valmius sitten siirtyä meganopeisiin langattomiin yhteyksiin, kun mä olen ihan missä tahansa muualla kuin mun himassa. Mitäs vielä? 8 giga ramia, joka on aika tehokas sitten työskentelyyn ja mikä tärkeintä, pelaamiseen. Ja tää on mun mielestä pelaajille myös erittäin hyvä vaihtoehto, nimittäin tää näyttö on 144Hz näyttö. Kyllä, edes kaikilla HC-PC-playereillä ei välttämättä ole 144Hz siinä omassa pelisetupissa ja siinä näytössään, mutta tässä puhelimessa se on. Ja se on siis adaptiivinen, eli se ei ole jatkuvasti päällä ja syömässä sun akkua, vaan se on sovelluskohtaisesti. Mitkä sovellukset tukee sitä, niin sitä mukaan se taajuus sitten muuttuu, joten se on mun mielestä aika iso selling pointti tässä lippulaivamallissa. Mutta nyt mä otan tämän puhelimen samalla ihan täyteen testiin. Me lähdetään nimittäin nyt tien päälle ja katsotaan, että riittääkö ensinnäkin meidän akku tällä. Ja me totta kai tullaan taltioimaan paljon vlogisisältöä ja kaikkea kuvia ja muita muistoja täältä meidän reissultamme, kun me lähdetään, no, minne ikinä meidän tikkamme osoittaa. Mä ostin kartan, tai siis oli yllättävän vaikeaa löytää kartta, missä olisi koko Suomi. Sitten mä ostin tämmösen
missä on koko Suomi, mutta se on kahdessa osassa. Ja mä teen nyt sitten semmoisen aika raskaan päätöksen siitä, että me ollaan vedetty tuonne Kokkolan yläpuolelle raja, jotta me ei mennä sen pidemmälle, koska pohjoisessa rupeaa olemaan jo vähän lunta ja jäätä, ja mä en ehdi nyt käydä vaihdattamassa mun auton renkaita talvirenkaisiin. Tosiaan Suomessa on tätä lääniä ja paljon niinku järviä ja pienempiä paikkoja, kuten vaikka Liesjärvi tai Myllymäki tai Närhilä, missä ei välttämättä ole edes kovin kummosia juttuja. Ja mäkin on tätä kaunista maata paljon matkustanut ympäriinsä erilaisissa tapahtumissa ja me ollaan pidetty meidän omaa roadtrippiä, mutta mä toivon, että me päästäänkin ihan pieneen paikkaan, jotta me voitaisiin etsiä sieltä jotain piilotettuja helmiä ja oppia siitä paikasta ylipäätään lisää. Etenkin kun tää pandemia on vähän niinku taas nostamassa päätään ja toinen aalto on näillä näkymiä ehkä jopa tulossa, pahempana kuin odotettiin, niin Suomen ja niinku Suomen sisäinen ja kotimaan matkailu, niin se tarvii tällaista boostia. Et me lähdetään tutkimaan jotain uusia paikkoja, joten heitetään tikka. Ja sitten toivotaan, että me osutaan johonkin järkevään ja tää myös pysyy. Tää ei oo kovin terävä. Tää on tämmönen lasten tikka. Täysin silmät sidottuna, vaikka musta tuntuu, että jos mä kattoisinkin, niin ei sit varmaan tulisi siltikään mitään. Oh? Mihin me päästään? Mitä? Liikola! Liikola on se paikka, mihin me lähdetään. Siinä on Valittula, sit siinä on Särkilahti, Hangastaipale ja Hotila ja siinä on Hartola vieressä. Eli Hartola on varmaan semmonen vähän isompi paikka. Sysmä, Päijänne. Okei. Ollaan nyt hakemassa Google Mapsista. Se meni ihan täydellisesti just tähän kohtaan se mun tikka. Mun mielestäni. Tää vie nyt suoraan tuohon. Musta tuntuu, että tuossa asuu joku. Mut laitetaan siihen navigointi päälle. Meillä näköjään menee 2 tuntia 12 minuuttia ja perille. Sittenhän on jo itse asiassa pimeää. Mutta valo ei ole meidän puolella muutenkaan. Ihan sama, mihin me tästä melkeinpä lähettäis. Meidän täytyy varmaan löytää joku yöpaikka sieltä vielä huomenna aamulla tutkailla. Katsotaan, mitä tästä nyt tulee. No, aloitetaan navigointi. Mä muuten laitoin tähän nää suojakuoret. Mä pelkään tämän puhelimen puolesta. Ja nyt mennään. Mä en tiedä itekään enää missä mä oon ja Hartola on oikealla 6 kilometriä ja Sysmä 14. Me ollaan pian perillä. 15 minuuttia vielä. Mulla alkaa olemaan vähän paha fiilis tästä. Täällä ei näy ketä. Ei ristin sielua. Täällä me nyt ollaan. Tervetuloa Liikolaan. Tää kyllä sanoo, että vähän olisi vielä matkaa, mutta 3 minuuttia meidän haluamamme risteykseen. Oh boy. Me ollaan tossa. Ja tossa on se risteys, mikä oli siellä kartassakin. Täällä ei oo siis yhtään mitään. Ei yhtään mitään. Mä oon nyt yrittänyt niinku kattoo ympärilleni, mut siis mä oon mennyt yhden jonkun luomulihatilan ohi. Ja siinä se niinku oli. Mä en oo siis 35 minuuttia nähnyt kuin yhden auton, joka tuli mua vastaan, niin se varmaan pelästyi mua yhtä paljon kuin mä sitä. Missäs täällä mun kartassa nyt on se reikä? Tuolla. Aika tasan tarkalleen olla just siellä, missä pitääkin. Tässä alueella on kaikenlaista. Ja mun ajatuksena oli just se, että me mennään johonkin paikkaan ja sit me opitaan tutustua siihen paikkaan lisää. Mut lienee sanomattakin selvää, että täällä alueella ei ole yhtään mitään. Hei, joku auto menee ohi. Wow, mua vähän rupee pelottaa. Pitäis lukita auton ovet. Sieltä tulee nimittäin joku auto. Toinen auto viimeisen 40 minuutin aikana. Liikola oli Kivennavan pitäjän kylä Kivennapa Kannelijärvi maantien varressa. Liikolassa oli talvisodan alkaessa parikymmentä taloa. Kylää kutsuttiin myös Keskivoipeelaksi tai Hyyteläksi, jotta sitä ei sekoitettaisi pitäjän rajan toisella puolella olevaan Kannelijärven Liikolaan. Liikolan kylän kohdalla asutusta ei nykyisen ole. Tän on suunnut tietysti googlata etukäteen ennen kuin tänne tulee. Ja siis onko mä voinut niinku heittää kaikista surkeimpaan mahdolliseen paikkaan ton mun tikan tänään? Täällä ei ole yhtään mitään. Mitäs toi Sysmä? Noin niinku kuntana. Hei, täällä on ihan kuviakin. Täällä on kirkkoja ja kaikkea. Okei, me lähdetään Sysmään. Liikola, sä petit mut nyt ihan täysin. Sulle ei ollut mulle mitään tarjottavaa, joten lähdetään Sysmään. Terveisiä Sysmästä.
Täällä on tullut vastaan yksi auto, yksi skootteri ja täällä sataa vettä ja täällä on todella pimeätä. Kunta Suomessa. Sysmä on Suomen kunta, joka sijaitsee Päijät-Hämeen maakunnassa. Täällä asuu vakituisesti 3648 ihmistä. Siinä vaiheessa, kun lukee tuommoisessa pienessä esittelytekstissä, että vakituisesti asuu tämän verran, niin sehän tarkoittaa sitä, että kyseessä on aivan puhdas mökkikunta. Ja vähän tämmöistä koodia mulle myös tuli, että tää on vähän tämmönen uinuva mökkikunta. Ja nyt kun eletään niin kuin aika pitkällä lokakuuta, niin täällä mökkiläisetkin on karannut. Syysmän sivut näyttää ihan hienolta. Edullinen sijainti vesireittien varrella on houkutellut asukkaita Syysmän seudulle jo kauan ennen historiallisen ajan alkua. Tunnettu jakso. Se sijoittuu tänne rautakauden loppuun. Eli toimeentulo on perustunut aika silleen perusjuttuihin, metsästykseen ja kalastukseen. Ja kaikki asuinpaikat on sijoitettu silloin jo hyvien kulkureittien ja pyyntipaikkojen läheisyyteen. Let's go, Syysmä. Tuossa vieressä on Syysmän kirkko. Peräks me vilkaisemassa kirkko. Joka paikassa pitää olla kirkko, posti ja ruokakauppa. Rehellisesti sanottuna odotin kyllä isoa kirkkoa. Jotain semmoista vanhaa perinteistä kirkkoa, joka hyvin usein näissä on näissä paikoissa. Mutta katsotaas. Kirja, kylä, muistomerkit. Pyhän Olavin kirkko. Mä oon jossain nyt Syysmän keskustan kirkolla. Tää ei oo nyt Pyhän Olavin kirkko. Mä näkee tossa vastapäätä myös kirpputori. Mä kuulen vaan yhden mopon. Let's see. Okei, tää on joku vähän tuoreempi tapaus. Hienoja nämä kuvat ainakin tästä Pyhän Olavin kirkosta. Tää on Olavin toimintakeskus nimellä. Ja sit tossa on ilmeisesti myös niinku kirkkotoimintaa. Tämän mä näin ja kyltin, että kirkko. Meidän täytyy vielä etsiä se Pyhän Olavin kirkko. Tommosista vanhoista hienoista kivikirkosta sai sikamakeita kuvia. Meidän täytyy nyt selvittää, että onko Syysmä se paikka, missä me voitaisiin käydä syömässä jotain. Muutakin kuin kaiken ruokakaupasta jotain ja selvittää, että päästäänkö me yöpyyn täällä missään. Koska me tarvitaan yöpaikka. Mä en tänään enää aja kotiin. Se on vissi. No, jatketaan seikkailla. Pyhän Olavin kirkko. Katsotaas. Pyhän Olavin kirkkojahan on miljoona. Syysmä. 40 metriä. Missä se on? Nyt mulla on mennyt jotenkin ohi tää homma. Mä lähden kattoo, jos mä löydän. Hei, nyt se löytyy. Tossahan se on. Kai. Onks toi se kirkko? Tuolla on tämmönen aika massiivisen näköinen rakennus, mutta onks tää jotain ihan muuta? En mä tiedä, on tää varmaan kuulkaa kirkko. Mut se on ihan pimeä. Eikä mä uskalla mennä tonne. Mä oon mennyt ihan liikaa kauhuelokuvia siitä, kun porukka menee pimeen kirkon pihalle tai ylipäätään tommoseen rakennukseen, joka on vanha ja kätkee sisäänsä paljon historiaa, niin siinä käy huonosti. No, oli miten oli. Napataan kuva siitä. Jos se vaikka olikin se kirkko. Kukaan ei tiedä. Nyt aika pilkko pimeä. Katsotaan saadaanko me yökuvalla minkäänlaista ihmettä aikaiseksi. Nyt taitaa olla vähän liian pimeä. Katsotaan. Oho! Mitä? Tää on maaginen. Oliko se niinku siinä? Siinäkö oli kirkko? No, katsotaan täältä kulmasta vielä. Kuten huomaatte, niin tää on vaakatasos. Hämärää on. Sitten kun otetaan se yökuva, niin juma miten, siis mitä? Toi yökuvaus on ihan sikamaaginen. Ja jos ei muuta, niin tää kuva on ihan tarpeeksi selittämään sitä, että miksi mua pelottaa toi. En varmasti mene tonne kolkuttelemaan ovelle. Täällä ei näy mitään, mutta tää kamera pikkaa ihan täydellisesti nuo valot. Okei, no nyt se kirkko oletettavasti on nähty, mä en tiedä mikä toi on. Lähetään heti ruokapaikkaa. Olisi kiva tukea jotain paikallista mesta. Tuossa oli yksi grilli, minkä ohi mä ajoin, mutta se oli suljettu. Se oli ihan pimeänä, joten sinne me ei päästä, mutta selvitetään, jos täällä olisi joku toinen ruokapaikka. Hei, hotelliravintola on tuossa edessä! Hotellihuoti! Please, ole auki. Lähetään ottaa selvää. Moi. Hei, onks tää hotelli auki tässä? On. Okei. Okay. Ehkä mä otan yön tässä. Joo. Yksi huone, joo. Google arvostelut täytyy saada. Perheravintola Uoti. Valitettavasti oli mennyt kiinni. Niin kuin ystävällisesti asiakaspalvelija totesi, että vilkku oli tosiaan ollut tossa puolelta. Lähdään katsomaan meidän huonetta. Täällä on yhteiset mikrot. Jääkaappi. Mihin voi laittaa omia eväitä. Kahvin puuroa, teetä.
Ai että! Mikä seikkailu! 67 euron huonetour. Oletko se valmiita? Tervetuloa tähän lukaaliin. Kiva valaistus. On kirkasta. Kaksi petiä. Hieno valo. Suihku on oletettavasti täällä. Mä en edes tullut kysyneeksi, että kai tässä on suihku. Koska mä oon kuullut siis paljon kauhutarinoita, että tämmöisissä majoituksissa on ehkä yhteissuihku. Ja se voi olla vähän joidenkin mielestä vähän etovaa. Mut joo, tässä on tunnelmaa. Valo välkkyy just sopivasti. Puhtaat pyyhkeitä. Hyvä. Vessa. Mitä muuta mä tarviin? Sitten mulla on upea naulakka. Himmeli. Anna sille nimen. Himmeli. Ja Blast! From the past! Mitä suotta uusimaan? Jotain, mikä jo toimii. Televisio, joka on kuvaa putkitelevisio. Ja koska kyseessä on vanha malli, niin siihen on pitänyt liittää myös digiboksi. Totta kai löytyy uusi testamentti, TV-ohjeita, LED-TV-monitor. Mulla on fiilis, että LED-TV on täältä joskus viety. Vaihdettu tilalle tuommoinen kuvaputkitelkkari. Multa kysyttiin, että vedäks mä röökiä, jos mä haluan tupakoivan huoneen, niin en polta, mutta mä sain silti tämmösen. Musta tuntui, että hän tajusi, että nää on periaatteessa tän hotellin parhaita huoneita, koska täällä on parveke. Mä en tiedä miksi, mutta mä oon ihan super innoissani. Joissain olosuhteissa tämmöset majoituspaikat vois vaan ärsyttää, ja varmasti moni ärsyttäisikin, mutta tässä seikkailussa on jotain. Mä sytyn tälle. Tästä tuli just sellaista, kun mä toivoin, ja vielä parempaa. 67 euroa. Voin suositella. Mutta! Täältähän löytyy myös hopea-aarekartta. Hei, onks tää nyt se kirkko? Mä vannon toi ei oo se kirkko, missä mä kävin. Meidän täytyy paneutua tähän vielä lisää. Etetään ruokapaikka. Pizza Kebab Fantasia suljettu. Sysmä Marina suljetaan pian. Grillikioski näyttää sikahyvältä, mutta se on kiinni. Illalla in, kivibaari. Miten voi olla pizzeriakin kiinni? Mä en jaksa. Miten se voi olla kiinni tähän aikaan? Toi olisi kyllä tosiaan vieressä. Lähdetään katsoa, olisiko se vaikka jostain syystä auki. Ja jos ei, niin meidän täytyy käydä kaupasta hakemassa jotain iltapalaa. Let's go! Tutustutaan Sysmään vähän lisää. Mun taustalla on Sysmä Marina, joka on tosiaan tämmönen aika yleinen näky itse asiassa monissa pienissä paikoissa, jos on joku iso järvi tai muuta, niin tehdään sinne rannalle joku kiva paikka, missä sit voi käydä vähän ulkoilemassa ja syömässä hyvin. Ja se on luonnollisesti kiinni nyt, joten mä kävin tuossa ruokakaupassa hakemassa itselleni mikroaterian. Lämmitetään se tuossa meidän hienon hotellin aulamikrossa. Home sweet home. Mä katsoin, mikä toi tahra on tuolla ja sinne on listitty ihan huolella joku superverinen hyttyne. Aitoa menoa. Tulispa hotellit kuntoon, Jyrki Sukula, käymään tässä uitossa. Koska tosta tulisi varmasti noottia. Mä en ollut tietää, mitä näillä sängyllä on tehty. Mä en haluaisi todellakaan mennä läpi tätä semmoisella UV-valolla. Mutta se, mitä ei näe, niin se on pois mielestä ja se on vaan parempi. Sitä ei mieti. Mut joo, evääks lähti. Hyvä arki, nakki, soosi ja muusi. Ja paistopisteeltä vähän croissanttia ja lihapasteijoita, että näillä pitäisi pärjätä tää ilta ja varmasti menee ihan hyvin. Lähtekö jotain TV-pelittää? Siitä otetaan seuraavaksi selvä. Siinä on nappi. Ja mikä ininä! Se varmaan lämpenee hetken toi. Yes, ei signaalia. Kato! Boom. Siellä se on. Digiboksi on tulilla. Kaikki kanavat pätkii. Ei to... Yhteys on kyllä todella huono. Mistähän johtuu? No, onneksi mulla on läppäri mukana ja mä voin aina jakaa netin mun puhelimesta. Tänään katsotaankin sitten YouTube-videoita ja muuta suoratoistoviihdettä. Joo, TV olisi ollut kyllä ihan kiva. On aina kiva pitää hotellissa TV vaan päällä taustalla. Taustameluna, ettei tuntisi olonsa niin kauhean yksinäiseksi. Mut ei. Toivotaan kuulla semmoista staattista ininä. Voi pojat. Kello lyö jo 11:30. Mä ajattelin heittäytyä kerrankin ajoissa petiin. Mä oon järjestänyt kaikki matskut valmiiksi, mitä täältä on tullut jo tähän mennessä. Ja huomenna yritän herätä mahdollisimman aikaisin katsomaan aamiaiselle, että onks täällä yhtään ketään mun lisäkseni. Koska täällä ei ole niinku ristin sielua, mutta jonkinlaista valoa tulee joistain näistä huoneista, kun mä kävin tuossa parvekkeella äsken. Joten ehkä täällä on joku, en tiedä, näihin kysymyksiin saadaan vastaus ehkä sitten aamiaisella, jolta mä odotan
en tiedä mitä, mutta se ei voi olla saman tasosta kuin jossain ketjuhotelleissa, mutta millainen aamiainen? 67 euroa huone. Toistaiseksi ei ole pettänyt laisinkaan. Ja tähän kuuluu vielä aamiainen. Ehkä se on vaan puuroa, mutta puuro miehen tiellä pitää, vai miten se menee? Alright. Kiitos tästä päivästä. Talo jännittävä. Jatketaan sitä huomenna. Hyvää yötä syyspäin. Voi pojat. Tänkö takia mä heräsin? Gourmet aamiainen on nyt katettu. Ihan hyvät setit täällä on. Niin kuin mä vähän veikkasin, niin... Vähän leipää ja puuro. Joka seissi koko aamun. En tiedä, onko täällä käynyt muita edes. Mennään tällä. Aaminen on nyt syöty. Mä en ole vielä käynyt ketään. Yksi henkilökunnan jäsen tuli tuohon ilmeisesti valmistelemaan jo lounasta. Koska tää on ilmeisesti lounasravintola myöskin. Ja se oli saanut ihan hyviä arvostelua Googlessa, joten... Ainakin se on ihan jees. Pakko sanoa, että kahvi. Todella paha. Ehu. Jatkettu vedellä. Huomenta. Mulla on ollut tää reissussa poikkeuksellisesti semmonen tilanne, että mulla ei tosiaan ole puhelinlaturia mukana. Mulla on vähän jännittänyt, että pärjääks mä yhdellä puhelinlatauksella. Ja vielä on akkuu joku 35%, vaikka mä oon pelkästään mun puhelinta käyttänyt täällä. Oli mulla läppäri ja sille piuha. Mutta puhelinta ei ole tarvinnut kertaakaan vielä ladata. Se on mun mielestä aika hyvin. Mä kuitenkin eilen sitä räpläsin koko illan. Asentelin koko ajan lisää ohjelmia, mitä oli jäänyt asentamatta tai siirtämättä. Tuommoista se pitäisi aina olla, toi niin kuin älypuhelimen käyttö. Että se akku ei oikeasti loppu sen ensimmäisen päivän aikana. Me tarvittiin eilen olla Suurikylän kartanolla, kun mä sanoin, että tää on ehkä se kirkko. Mutta toi Pyhän Olavin kirkko, se kivikirkko, on ilmeisesti paljon paljon edempänä. Itse asiassa, tuollahan me oltiin eilen. Tuossa on toi harmonikkamuseo. Mikä tää kartano sit täällä on? En mä ois käynyt siellä päinkään. Mä oon jossain ihan väärissä paikoissa. Meidän pitää jatkaa tänne paljon paljon pidemmälle, että me löydetään täältä kotiseutumuseo ja muinaistalo. Ja surmakivi. Eli lähdetään tonne, otetaan tosta kuva. Lähdetään Sysmän keskustaan. Tai no mehän todennäköisesti ollaan jo keskustassa. Mä veikkaan toi on tori. Olavi Virta, hopeinen. Hopeinen kuuluu. Muistomerkki Olavi Virran syntymän 100-vuotisjuhlavuoden kunniaksi. Olavi Virta on siis sysmäläinen muusikko, en tiennyt. Ja jossain tituulerataan Suomen ensimmäiseksi supertähdeksi. Hopeinen kuu on sit taas se tunnetuin biisi ja upein oodi, mikä Olavilta on tullut. Ja en mä edes ajatellut, tähän liittyy ihan se täysin siihen. Mut siis klassikko biisi. Hopeinen kuuluu merelle siltaa. Miten se sit jatkuukaan? Mä en muista. Mä joskus laulettiin sitä jossain kavereiden kanssa, koska joku oli tehnyt sit jonkun oman version. Ei tulla koskaan, voisi kai tällaista iltaa. Jotenkin noin se menee. Olavi, motherfucking Virta. Mä tuun niin, joku kesä, vielä käymään just näitä tämmösiä paikkoja, koska tää on sitä aidointa settiä. Täällä on niinku, tosta varmasti niinku oppis paljon lisää. Joo, kivan näköinen heitää kahvila muuten. Harmi, että tosiaan kesäsesonkin on nyt ohi. Se on hyvin suljetun näköinen, kamat on siellä kasassa. Ja tästä varmaan lähtee sitten noi päijänne risteilyt. Tossa on tommonen pieni aallonmurtajakin jumakalta. Onpas kivan näköistä. Pakko ottaa muutama kuva. Aina kun mä reissaan jossain, niin mä otan aina niistä paikoista panoraamakuvan. Tää on aika boomeri juttu, mutta mä tykkään ottaa panoraamakuvan. Ja jos oikein villiksi ryhdy, niin saatan laittaa sen mun Twitter-banneri kuvaksi. Sieltä aina näkee, missä mä oon käynyt vähän niinku viimeisimpänä. Nyt osuttiin oikeesti kultasuone. Sahti myymälä. What? Sahtihan on siis semmonen suodattamaton perinteinen suomalainen olut, semmonen tosi niinku paksu. No muistaaks mä ikinä oikeesti juonut sahtia, muuta kuin silleen pienen niinku hörpyn maistanut. Käydäs kattoo mikä on paimenpoika myymälä ja sit se kahvila onkin tossa ihan vieressä. No se oli mielenkiintoista, siellä oli kaikkea niinku lehmien utareiden hoitoa sun muuta ja rotamyrkkyä ja sit siellä oli vähän jotain ihmeellisiä herkkuja. Semmonen sekatavarakauppa paikalliseen tyyliin. No, käydään siellä Lintan kammarissa hakemassa joku hyvä kahvia. Katsotaan mitä täällä. Tää on joku sisustuspaikka samalla. Kattokaa mitä löytyy. Itselle vähän tuliaisia tämmösiä imurointituoksuja. Näitä laitetaan matolle ja vaikka sohvalle. Sika hyvä tulee. On kokemusta näistä aikaisemminkin ja sit tämmöset lähti lahjaksi äitille. Koirien hoito. Tommosia suolasaippuoita.
Perfekt. Nyt se oikea kirkko on laitettu sinne. Pyhän Olavin kirkko. Sit kun sitä hakee, niin se tarjoaa sitä harmonikkamuseon vieressä olevaa. Mut sit kun zoomaa tällä, niin kun, että menee tänne kartassa vähän muualle, niin sit sieltä löytyykin toinen Sysmän kirkko. Ja se on paljon paljon pidemmällä, joten me mennään nyt sinne. Hei hei keskusta. Sysmässä oleva Pyhän Olavin kirkko. Miten mä en tätä löytänyt eilen? Tää oli jotenkin erityisen vaikeeta. Itse en ole mikään vahvasti uskovainen, mutta mun mielestä kirkot on tavallaan aika hienoja. Suomessakin on niin paljon upeita kirkkoja ja musta on tavallaan aika kiehtova ajatus, että joka pitäjästä sellainen löytyy. Ja joissain paikoissa löytyy vielä ihan alkuperäiskunnossa. Valitettavasti niillekin tehdään paljon tuhoja, joka on vähän sääli. Koska ne on kuitenkin historiallisesti melko merkittäviä monissa paikoissa. No, nappas taas kuva tästä vielä muistoksi talteen. Missä on nähty? Fantasia, pizza ja kebab. Onko Suomen parhaat kebabit, se selviää pian. Miten se onkin, että kun lähtee pois sieltä Etelä-Suomesta, niin löytää ne parhaat kebabit. Siis tuolla oli vaihtoehtona ottaa valkosipulikastike, kermaviilikastike tai tomaattikastike, matin valkosipuli. Ja herra jumala, se oli hyvä. Kebab oli kuivaa ja se oli tuoreen makusta. Se oli sen makusta, että sitä ei otettu pakkasesta, laitettu mikroon. Selkeä uitettu jossain tosi makeassa tomaattikastikkeessa. Toivottu, että se asiakas ei huomaa, että se on tosi huonolaatuista kebabia. Koska tää on se tarina tuolla Etelä-Suomessa. Ihan älyttömän hyvä. Voin suositella lämpimästi Sysmästä Fantasia-mestaa. Siellä oli myös Sysmä pizza, joka mun olisi vähän tehnyt mieli ottaa, mutta mulla ei ollut yhtään pizza-fiilis, joten joskus kun mä palaan tänne, niin mä lupaan ottaa Sysmä pizza. Siinä oli kinkku, jauheliha, salami ja aurajuustoa, jos en väärin muista. Sekin kuulosti aika hyvältä. Mut nyt on aika lähteä ajaa kotiin. 2 tuntia menee himaan ja suuri kiitos Xiaomille tästä merkittävästä yhteistyökumppanuudesta. Jos sua kiinnostaa huippu lippulaivan luuri hyvin edulliseen hintaan, loistavat kamerat, siisti 144 Hz näyttö ja luonnollisesti järkelemäinen akku ja 8 GB RAMia edulliseen hintaan, niin linkki tähän puhelimeen löytyy tuolta videon kuvauksesta. Jos tykkäsit tästä videosta tai olette käynyt mahdollisesti Sysmässä joskus itsekin, niin kommentoikaa tonne alas. Ja mitä mieltä olette? Pitäisikö meidän joskus kokeilla uudestaan tätä? Tää on mun mielestä tosi kiva idea. Tätä on tehnyt jo monet tubettajat maailmalla monesti, mutta ne heittää sitä johonkin maapalloon ja lähtee reissuun. Mutta sehän nyt ei tietenkään onnistu, vaan täällä Suomessakin löytyy kaikkea jännää. Kuten Sysmä. Sysmä maailmankartalle. Jos te olette sitä mieltä, että ehdottomasti tulevaisuudessa lisää näitä videoita, niin kerro sekin tuolla alhaalla, mä tekisin näitä mielelläni. Mut nyt mä lähden ajamaan kotiin, turvallista kotimatkaa Eetulle, ja nähdään ensi kerralla, tyypit. Moi!